tällä kaudella. 34-vuotias Tuomas ja 29-vuotias Iiro Tarkki. Raumalaislähtöiset veljekset. Näin sitten hitaasti lähtee Kärpät omalta alueelta. Jypin puolustus on keskialueella vastassa ja siitä myöskin Perriin. Kiekko karvaa pois ja lähtee yrittämään vastaan. Mitkä harautukset ja minkä maalin täräyttää Jypin kapteeni Erik Perriin. Ja siitä mennään kyllä topkoosteisiin heittämällä. Erik Perriin vie Jypin 1-0 johtoon. Aivan kertakaikkisen mahtavalla maalilla kanadalainen Jypin kapteeni näyttää sillä tavalla kipparin esimerkkiä, että tuosta ei enää paremmaksi mene. Nyt kuitenkin sitten Eminger lakaisee sinne syvään. Kiekon ottaa Huml. Huml hakee syöttöä Spangille. Spang pistää ränniä pitkin jälleen sinne toiselle puolelle. Huml polkee sinne, syöttää nopeasti keskustaan. Huml saa kiekon takaisin, 1,5 minuuttia erää jäljellä. Maaliedustalle hässäkkää, sitten Huml pieni kulma. Tarkki torjuu ja jälleen on todellinen kasa siellä Jypin maalilla. Viivainen, sieltä lähtee Hietasen laukaus, ohi maali meni kuitenkin tämä ja seuraavaksi mennään toista päätä kohti. Humli ja Haataja menevät sinne maalia kohti ja Humlin ohjaus, Haataja on mukana, mutta Tuomas Tarkki saa sen jälkeen sieltä lapioitua kiekon haltuunsa. Tasaväkinen aloitusvoitto, Kauppinen vastaan Donskoi. Donskoi saa pelattua Haatajalle viivaan ja kotijoukkue saa siitä mylläkän päälle. Laatikainen syöttää Donskoille. Donskoi, Huml kääntää. Tarkin patjojen alla on kiekko ainakin hetken aikaa. Ja sitten mennään sinne jälleen useamman pelaajan voimin. Tuomas Tarkin päälle, mutta kiekko on jossain kasan alimmaisena. Kovaa taistelua on ja yleensä on taistelumerkki viimeistään se, että siellä on Lasse Kukkonen kasan alimmaisena. Ja siitä sitten Kauppinen Lahdelle. Lahti jää vielä yrittää harhautusta. Donskoi syöttää Humlille. Siitä olisi ehkä voinut Lahti jo suoraviivaisemminkin lyödä kiekon omista pois. Näin lähtee kotijoukkueen kuvio päälle. Donskoi syöttää Haatajalle. Kukkonen maalin edessä. Laatikainen laukoo! Ja punalamppu syttyy, jos sellainen vielä siellä onkaan. Arto Laatikainen laukoo. Ja kiekko menee Tuomas Tarkin selän taakse, joten ylivoimalla Kärpät tasoittaa pelin 1-1. Ja kova paineistus tuottaa tulosta. Laatikainen lataa tämän kauden toisen maalinsa. Toisessa erässä Kärpät on saanut myös enemmän noita ykkösluokan paikkoja kuin ensimmäisessä. Entä nyt Kauppinen maalin eteen? Ohjuri Löfmanilta, mutta Iiro Tarkilta erinomainen torjunta vastaavasti. Pilman aloittaa Hubacekille. Hubacek kiemurtelemaan häneltä Perrinille. Perrin ei pääse kuitenkaan jatkamaan. Näin Kärpät kiekkoon. Ja nyt sitten polkee terävillä potkuilla sieltä. Pyörällä pääsee keskustaan ja laukoo. Mutta Kauppinen sen verran on häiritsemässä, että saa mailaa väliin. Kiekko tulee Tuppuraiselle. Tuppurainen hetkeksi jää sinne luistimiin. Kiekko. Sitten Tuppurainen syöttää Poukkulalle. Poukkula palauttaa Tuppuraiselle. Tuppurainen kiertää maalia, syöttää Poukkulalle. Nyt liukuu mukaan Löfman. Löfman etukulmasta yrittää. Tarkki sulkee. Seuraava yritys. Ja sieltä laukojana nyt Poukkula, mutta Tarkki ja Kärpä puolustus selvittävät. Lahti aloittaa. Hirnestä vastaan Ikonen syöttää Boysille. Daryl Boys, 1-1 tilanne. Spang on vastassa. Pois menee laitaan ja sieltä kiekko pomppii lopulta maalin eteen ja on lähellä, on todella lähellä mennä maaliin. Juuso Ikonen on rähmällään, niin on myös Iiro Tarkki, mutta ei mene sisään. Hubacek ja tilaa on niin kuin kuva kertoo, mutta olisi pitänyt ilmeisesti olla vieläkin enemmän, nimittäin Hubacek menettää kiekon. Kalteva Hubacek ja siellä on Peter Hubacek, on tämän kärkikamppailun ratkaisija. Jatkoajalla Jyp nappaa irtopisteen ja nappaa pitkästä aikaa Oulusta voiton. Edellisen kerran siis lokakuussa 2010 oli Jyp täällä Oulun Raksilassa voittanut, mutta nyt Peter Hubacek ratkaisi.